Kiitos Markku. Ihan ensimmäiseksi haluan kysyä, että olisiko täällä asioita, joita haluaisitte nyt nostaa esiin? Nyt on muutama minuutti vielä meillä aikaa siihen. Ja saa tässä puhuessanikin viitata. Mutta haluaisin itse asiassa vähän sanoa näistä kansanterveyspäivistä. Eli me saamme aika paljon palautetta näistä päivistä ja tulee paljon ehdotuksia, että sieltä puuttuu sitä ja tätä ja tämä oli hyvä, mutta tuota haluttaisiin ensi kerran enemmän. Niin me todellakin otetaan mielellään sitä palautetta vastaan, koska ne kehittää myös sitä toimintaa, mitä me täällä tehdään. Mutta tosiaan valittelen sitä, että ei kaikkea voida aina huomioida, ei näihin päiviin ihan mahdottomia mahdu. Yritetään aina koota näitä päiviä sen mukaan, että yksi päivä sisältäisi semmoisia kokonaisuuksia, jotka tiettyä ammattilaisryhmää aina kiinnostaisivat, että tästä päivästä saisi mahdollisimman paljon ihan konkreettisia eväitä omaan työhön. Ja sen takia puheenvuoroissa sopivalla niin kuin jaotuksella tutkimusta, tietoa ja sitten myös ihan käytännön toimenpiteitä ja käytännön neuvoja ja kokemuksia kentältä. Ja tämän vuoden aiheena todellakin haluttiin nostaa esiin näitä meidän ihan keskeisiä elintapatekijöitä ja sitä, miten niitä voitaisiin kohdata tuolla terveydenhuollossa, miten me voitaisiin entistä enemmän niin kuin ennaltaehkäisevästä näkökulmasta ottaa näitä esiin niin, että me jopa voitaisiin sieltä hoidon puolelta sitten joskus vähän säästääkin, vaikka sitä on joskus aika vaikea myöskään osoittaa. Mutta kuitenkin me tiedetään, että meidän asiakkaiden elämänlaatua se joka tapauksessa parantaa, mitä ikinä pientä me pystymmekään siellä näiden keskeisten asioiden eteen tekemään. Tänä vuonna tosiaan oli aihepiirissä tupakointi, ravitsemus, liikunta ja uni. Tosi monia elintapatekijöitä ja hyvinvointiin, terveyteen vaikuttavia asioita sieltä vielä puuttu, mutta tosiaan yhteen päivään emme valitettavasti tämän enempää oikeastaan pysty sisällyttämään. Mutta palautetta otamme mielellään vastaan, ideoita seuraavien vuosien kansanterveyspäivien sisällöiksi, ideoita ihan niin kuin pienemmistäkin aihepiireistä, mutta yritetään tosiaan näitä päiviä tämmöiselle niin kuin voisi sanoa suurelle yleisölle, suurille ammattiryhmille kohdistuvina kuitenkin pitää, että ihan semmoisiin yksityiskohtaisiin aihepiireisiin sitten senkin takia ei välttämättä aina mennä. Mutta ainakin mulle on tullut tästä päivästä hyvä mieli. Kuinka moni oppi täällä yhden uuden asian? Tai ainakin yhden uuden asian? Hienoa. Viittaan tuohon entiseen pomoon, joka joskus sanoi, että kaikista seminaarista ja konferenssista on hyötyä, jos oppii yhden uuden asian, jonka voi omaan työhönsä viedä. Niin nyt jokainen meistä voi täältä yhden uuden asian omaan työhönsä viedä. Ja kiitoksia kaikille puhujille. Lämmin kiitos, että olette olleet mukana ja osallistuneet. Ja kiitos kaikille keskustelijoille. Oliko täällä joku kommentti? Joo. Please, mielellään kuullaan. Terveydenhoitaja Marianne tuolta Vantaalta. Sitä vaan just, että kun me täällä lääkärit ja hoitajat, ketä täällä nyt onkaan, keskustellaan näistä asioista, mutta miten me saataisiin se päätöksentekijöille sinne, että käännetään se laiva ennaltaehkäisyyn, eikä siihen tulipalon sammuttamiseen sitä odotellessa. Voimme varmaan yhtyä tähän mielipiteeseen kaikki tekijät ja toimijat ja kyllä sitä toki yritetään. Osittain se on tietysti myöskin niin kuin meidän asiantuntijoiden ja täällä vähän niin kuin valtiovallan tasolla toimivienkin haaste, että meidän pitäisi sitä työtä entistä enemmän tehdä. Toki yritämme, mutta ehkä sitä pitäisi vielä paremmin tehostaa. Olisiko muuta kommenttia, terveisiä meille tai muille? Jos ei, niin haluatko Markus haluaa selvästi vielä sanoa jotakin? No sitten me toivotetaan kaikille erinomaisen mukavaa viikonloppua. Muistakaa syödä hyvin, liikkua, nukkua hyvin ja jättäkää ne tupakatkin pois. Eiks niin?